Tässä videossa on surkea ääninäyttely ja huumori. En suosittele ketään katsomaan tätä. Pidä nyt vittu se turpa kiinni. Vitu homo. Rönkkarit, säästäis pikku hömöt. Minä vittu räiskään teidät. Pidän teitä perseeseen. Kultaseni. Hömöt, mä raiskaan ne. Höyryt kinttuihin pujat, täältä saatte munaa. Tule alas! Mä raiskaan sut. Nyt mä pidän sua perseeseen. Tai tungin tämän sinne ja syvälle. Klonku. Munaa poissa min persestä vitun pelle ja pyllistä. Pääkii! Panittaa! Lyö panittaa! Säätänä! Käydään tähän ja nyssitään! Pankaa lyö! Mulla ei seiso. Vittu tappasin ton, ellei mulla olis haluja. Leikata sen muna irti, niin onpahan hiljaa. Ei! Ketä me sitten panetaan? Panetaan! No et vittu ketään. Mä haluan ottaa siltä vielä suihin. Emme voida sen munaa leikata pois. Mä voin pyllistää teille, jos te vuorellenne mylle. Nyt pankaa myö. Myö paneittaa oikeesti ihan vitusti. Pankaa myö. No jos oot sitten hiljaa. Mä en jaksa kuunnella sun nulinaa. Mä lypään yllä ja hiljaa. Mitä vain sinulle. Mä tungen vaikka sormit sun perseeseen. Mömö! Mulla on tiukka perse. Olekin hellä. Kyllä. Vähän vain pyöritän. Vähän vain. Hän sanoi, että ole hellä. Vitun homo. Perseeseen nussiva hinaaja. Sähän mekin olemme. Se haluaa vain nussia. Raiskaa meidät vielä, kun me nukumme. Haluatko raiskata Samin? Mutta et minua. Joo.